Parik Tomia, numero 103. Tänne päin sinne. Terve. Terve. 103. Kyllä. Ajo purkki. Lähdetään siihen. 1, 2, 4. Kiitti. On minuuttia kello väärässä. Ei, siellä sitten niitä auton. Katsastuskortti. Katsastuskortti, siirtolupa. Tätä mä en tiedä. Luokittelutodistuksen numeron. Selvä. Tänään sitten lähdetään näillä eväillä. Numerolla 103. Siinä on vähän siirtymää. Siinä on EK1. Vanha paikka. Kolmosella ei paljon merkkejä ole. Nelosella maalipäässä huomioon. Ja vitonen onkin sitten ykkönen toiseen kertaan. Näillä eväillä lähdetään tänään katsomaan, kuinka kilpailu menee.
Joo, nyt on tällainen tapaus, että me odotetaan tässä AT. Joudutaan tuomaan niin kuin kävellen paperit, kun siellä on ilmeisesti joku pieni tauko ollut tuolla erikoiskokeella 2. Ja meidän ihanne aika on toi 38. Miltä tuntuu olla filmitähten? Tähän on hyvä, että toi kamera tuossa. Ja siellä on tietenkin nauhoitus päällä koko ajan. Kyllä, totta kai. Mikäs tauko tässä on ollut? Se oli vaan saatto. Joo, näkyykö meillä sama kellonajat siinä? 8 on se mun. 10 on minuutin. 7, 5, 4. Kaksi kurvattuja tauolle menossa. Ihan auto toimii ihan moitteet. Terve, kuinka se Marko teillä on lähtenyt kilpailukäynti? Hyvinhän se menee näköjään. No joo, kun joka pätkällä painatte sen 10 karkuun meitä.
koitetaan tiellä pysyä. Ei, auto toimii hienosti kuitenkin. No ei se nyt hienosti toimi, niin. Niin, niin, että eteenpäin vie. Vie se eteenpäin. Alusta vähän pompottaa. Uusi auto muutenkin ei voi oikein luottaa vielä. Sama se on meillä vähän. Mutta huoltoon asti on päässyt kaksi pätkää ajettu, niin silloin on jo kuitenkin voiton puolella jonkin verran. Kyllä vaan. Hyvä joo. Kyllä. Mitä mieltä se on itse kuljettaja tästä kahden pätkän ajelusta? En osaa sanoa oikein. Eipä kauhean häävistä. Huolto on hieno. Niin, auto on hieno se on. Ja hauskaa on ollut kuitenkin. Joo, no. Jees. Huolettomat huolto Timot hoitaa. Kato mun silmään, kun vertaa toiseen ampuvaleen, niin. Se oli ihan kuin saman näköinen. Niin on se hei on se vähän tuolta. No kuinka teillä JP menee? Ensimmäinen joku meni ihan hyvin. Toisella sit liikaa jarru. No niin, mitäs se jarru, mikäs se on? Kuuluuko se? Mihinkä lajiin se sellainen kuuluu kuin jarru? Jarru, se on tänne armeijan juttu niin, tehty liikaa eteen. Niin, niin, aivan, kyllä. Joo. Eka meni ihan, me oltiin neljänneksi päivässä. Aivan. Toinen meni jotenkin. Ja alusta lähtee vittu mitään ryhtyä. Thank you.
Tämäkin matalalennot tarjosi Tommi Sakala. No, tää ralliauto on ollut vapoja, hienoa touhua. Suosittelen kaikille, jotka ei oo kokeillut.
näin ikään. Se oli semmonen reissu, semmonen päivä tänään. Nyt mä ehkä avaan hamsterin tuolla autossa. Kiitokset Tommi tästä reissusta. No niin Timo Nikkilä, päivä takana. Miten kertoa päivän tapahtumat? Aurinko paistoi ja makkaraa kun olisi ollut, oltais grillattu. Naisia olisi saanut olla enemmän. Aina saa naisia olla enemmän näissä touhuissa. Tää on sitten suoraan teille katsojille. Aina saa olla naisia enemmän näissä touhuissa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Rodeon kautta, ystävät hyvät.